Morjesta, se on ProGamer tässä, terve. Ja meillä olisi nyt vuorossa Flatline. Ups. Kohdalla ilmaa LTM. Ei. Mennään nyt LTM. What the fuck? Saa tätä mun ukkoja takaisin. Mä vihaan tätä peliä oikeesti. Mä vaan saan mun rahoja tai siis näitä ukkoja ei mitään takaisin. En vaan mitään enää takaisin. En saa niinku mitään enää takaisin. En vaan mitään. Jos mä vaan load, niin sitten se jättää nää tyypit silti. Kattokaa nyt. Tää on paska. Mä en saa näitä tyypit. Mä joudun aloittamaan kokonaan alusta. Saatan. Mä oon oikeesti pettynyt tähän peliin oikeesti. Niinku save ei toimi ainakaan. Load. Siis se vaan jättää näitä. Loudattu justiin seivattu koneella, mutta ei se vaan pysty seivaamaan tuolla koneella. Se just mua ärsyttää, sen takia mä oon vähän pettynyt tää oikeesti. CH. Kaikki on näköjään aloittanut tän alusta koko peli. Mä olisin muuten tässä. Ootas, missä se nyt on se kohta. Mä olisin jossain interduaatio edemmällä ainakin. Tässä mä olisin Irvin urin kohdalla. Mä olisin siinä. Taas ihmettä. Aa, 11,000. Sonic Wave. Sonic Wave. Aa, tää on tällä. Mitä vitsiä? Tää... What the fuck? Sitten mä en oo päässyt näitä mun kenttiäkään läpi. En
Enkä mä oo enää päässyt mitään täälläkään läpi. Mä oon nyt oikeesti järjestää tää. Kerro mä älkää aloin tekee kenttää, sekin meni päin vitsi. Mut mä en nyt tiedä mitä mä nyt teen tälle. Teenkö mä nuorestaan pelin valitusta tai jotain? En mä nuo ehkä ihan valitusta niin, mutta... Tain tällä on. Mutta on edes julkistettu. Tätä ei edes ole tehty kunnolla valmiiksi. Nintendo Switch, josta mä en kyllä voi tehdä kyllä video. Tai no voihan mä sitä unboxauksesta tehdä vidin. Sit kun mä saan sen, mulla ei oo oikein vielä tarpeeksi rahaa. Mulla ei oo ihan vielä tarpeeksi. Siellä mulla on 315. Täällä se maksaa 369 euroa. Mä mun teen sitten unboxausvideon todellakin. Sitä mä en jätä väliin sitten. Tää unboxausta. Se mun on pakko oikeastaan se unboxaus sitten. Muistakaa sitten kertokaa. Tai no en mä voi kertoa mulla mulla ne rahat koska... No mä yritän muistaa tehdä unboxauksen. Siltä Nintendo Switchissä. Tai voihan mä tehdä siitä striimin, kun mä niinku pelaan sillä. Mut kun mulla ei oo mitään pidikettä, missä mä kuvaan sitten, kun mä pelaan. Esim. Mun takana ei oo mitään semmoista, niin mä voin näyttää tämän kohtaan. Muuten, onko täällä semmoista kenttää kuin Lord Mer. Merri. Kokeillaan mä tätä. Eiköhän tästä geosassa, tää, eiköhän tää geosa oo tässä. Se oli Pro Gamer tässä ja moro.